tutkimuksessa havainnoidaan Sporakov-elämystä asiakkaan näkökulmasta. Mitä tapahtuu ennen matkaa, matkan aikana ja minkälaisia tuntemuksia Sporakov-elämys aiheuttaa kokemuksen jälkeen. Matka alkaa suunnittelusta. Minne ja milloin mennään? Mitä pakataan mukaan? Matkustaako yksin vai jonkun kanssa? Onko matkalla tavoitetta? Kenties uudet kokemukset ja elämykset. Matkailukokemus ja elämys ovat jokaiselle henkilökohtaisia. Niihin liittyy kaikki matkan vaiheet. Ennen matkaa, matkan aikana ja matkan jälkeen. Tässä työssä havainnoidaan ensimmäistä kertaa matkustavan pohjoissuomalaisen kokemuksia ja tuntemuksia kotimaan matkailusta Helsinkiin. Toiveena matkailijalla on nähdä ja kokea Helsinki elämyksen kautta mahdollisimman vaivattomasti ja nopeasti. Juna- sekä raitiovaunuliikenne mahdollistaa tämän. Matkailussa yksi tärkeimpiä elementtejä on liikenne ja kuljetus. Voimme jopa ajatella sen olevan edellytys matkailun olemassaololle ja kehitykselle. Vaikka matkustusmuoto on tapa päästä paikasta toiseen, voi se olla myös elämys. Elämyspalveluissa kuluttaja haluaa käyttää aikaansa ja rahansa viihtymiseen, nautintoon, uusien paikkojen kokemiseen ja uusien asioiden oppimiseen sekä itsensä kehittämiseen ja haastamiseen. Sporakov mainostaa nimessään ja ulkoasussaan alkoholijuomaa, mutta se on paljon muutakin. Se on elämyksellinen kokemus joukkoliikenteen kulkuvälineellä. Matkan aikana asiakas voi nauttia palveluista ja nähtävyyksistä. Tarjolla on ruokaa ja juomaa. Tunnelmaa luo suomalainen musiikki. Sporakov elämyspalveluineen Helsingin historiallisessa ympäristössä tuottaa asiakkaalle nautintoa matkan aikana. Sporakov elämys onnistuu täyttämään asiakkaan toiveet ja tarpeet. Pohjoissuomalainen matkailija kokee ja näkee Helsingin kantakaupungin 45 minuutissa nopeasti ja vaivattomasti. Mielihyvää ja nautintoa elämykseen tuovat lisäpalvelut, historiallinen ympäristö, tunnelmallisuus sekä muiden ihmisten läsnäolo ja jaetut kokemukset. Koettuaan junamatkan sekä raitiovaunuajelun helppona tapana saavuttaa kohteita ja nähdä uusia asioita, inspiroituu hän tutkimaan mahdollisuuksia samankaltaiselle matkalle.
Matkaa muistellessa Sporakov ajelu tuo hymyn huulille ja matkailija muistaa, kuinka hyvän tuulinen hän oli matkan aikana ja sen jälkeen. Sporakov on elämysarvoltaan ainutlaatuinen ja vahva sisäisesti koettu elämys.